Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkuliitin Keskus Oy, Miesten asusten valmistavo ja pukuvuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurila. Radiomafia kiittää. Tai Teemu täyttääkö jotain 12. Onnea vaan päivän sankarille. No minulta kanssa sitten, jos niin nuori kaveri. Tää Tsipale, mitä sä näissä kirjeissä oot toivonut, soitetaan lähiaikoina sulle, et kande pysy kuulolla, eiks je? En mä tiedä, soitetaanko enää tämän jälkeen. Niin, ja levystöstä pyydettiin sua lähettämään se teidän bändin kasetti sinne, niin se soittaminen onnistuu huomattavasti helpommin. Älä nyt lupaile taas liikkoa, että meillä on kohta 10 000 kellaribändin kasetit kuunneltavina. Kaikella kunnioituksella toki tekijöitä kohtaan. Toki. Mullahan oli vielä skolessa ennen äänenmurrosta ne laulukymppi. Joo, ja sit mä oon karaoke käynyt kiekumassa ja 70-luvulla kierrettiin Aholla Kartsa ja Karikatyyribändin kanssa keikoilla. No mä muistelin, että sä oot joskus puhunut, että sulla on jotain keikkajuttuja ollut. Mä käytin silloin niinku taiteilijan nimeä Monika Maneter, eli miehen nieliä, kun Kari mielestä sopii niinku siihen showhun. Rivojätkä. Sä oot tainnut aina pysyy niinku tyylilles uskollisena. Miehen nielijänä. Helvetti soikoo. Se on saletti, sano Aatosen poletti, kun semettiin valettiin klappit ja jätettiin merenpohjaa pystyssä svaijaamaan, kun vittumaiseksi alettiin. Noniin. Siinä tuli vähän runommin. Siihen aikaan miehet olikin miehiä, eikä mitään munanlutkuttajia tai mammanpoikia. Mä tiedän, onko sillä mitään tekemistä hyväsydämisyyden tai ystävällisyyden kanssa, kun mun mielestä siellä kajuutassa vaan haisi niin perkeleen pahalle. Et ehkä se johtuu Arskan hengityksestä tai hikisistä sukista, että multa hävisi kokonaan se nälän tunne. Kivaa se on, kun seuraa tää komentusillalla. Joo. Tai mä en nyt paljon voi vilkkuilla sivulle, kun täytyy koko ajan keskittyä katsomaan tätä kelloa. Mitä kelloa sä oot katsellut? Onks tää kompassi? Se on nyt se kompassi, joo. Oliks se nyt niin, että tää on tutka ja tossa on kaikuluota ja hälytyskelloa kilkutellaan tästä narusta? Joo, siitä narusta. Täällä nyt viereistä vedään vaan. Vai oliks tässä se käsikaasu vai jarru? Niin vittu mä arvasin, että mä mokaan taas tämänkin jutun, kun kerrankin pääsi itse puikkoihin. No ei tässä mitään hätää vielä on. Tai Monika ihan hyvä hyvyyttään antoi arvon käydä oikeudesta ja vittu mä en tiedä, mistä tää pysähtyy. Rockmiljonäärit. Anika! No joo, se on lottovoitto työntyä suoleen vai mikä sä tykkää tää, kun tulee mulla mieleen aina lauantai-iltaisin Radiomafian koeläinpuisto. Vähäs keikalla lives, kun ei se ollutkaan tuves. Tää on niin Oskari tai Kari tai sit Oska. Mun viheltävä jänis tai sit mun koheltava penis. Silloin klesa kipeä, et se on vähän pötkällä. Makalösi ja viheltele. Kyllä se kohta lähtee taas loikkiin. Se menee niinku doing, doing, doing. Koeläinpuisto. Keräile koko sarja, kun tulee 18 alkaen lauantaina. Eli mä en nyt sitä osaa sanoa, että voinko mä sanoa olevani ylpeä siitä, että tunnen tämän kyseisen Vekkulin. No, Tarja. Mutta sanottaisiko, että mä oon tuntenut paljon paskempiakin jätkiä. No, kiitos. Ehkä nyt ei ole kuitenkaan syytä ruveta nimeltä luettelemaan mun entisiä ja nykyisiä miestuttavia. Eikä aika riitä. Vai mitä mieltä yleisö on? Pistetäänkö pallinaamat paremmuusjärjestykseen? Koita nyt perkelee harakka päästä jo pikkuhiljaa siihen asiaan. Bändijätket puutuu kohta pallit ja olo on muuteskin kuin jäitä polttelis. Joo, no hyvä. Mä nopeasti sit vastaan siihen edellä esittämääni kysymykseen. No vastaa. Et oleks mä ylpeä tän vanhan Vitjamunan ystävyydestä? No. Tai siitä, että mä tunnen hänet ja vastaus kuuluu, enpä ihmeemmin. Älä nyt. Mutta nyt siis Arne
kappale Iso päätenkanen ja tempun tekijät. Ja kappale Kauheinta Suomea. Hemaisevan seksikäs pörröpää. Onko siinä koe? On! Onko siinä eläin? On! Onko siinä puisto? On! Mikä se on? Koe-eläinpuisto! Lauantaisin kello 18.20 Radiomafian kanavalla Koe-eläinpuisto. Meillä on esimerkiksi laihdutuskylvyt tänään erikoistarjouksessa. Laihdutuskylvyt? Joo, se on niinku tavallisesti 160, paitsi Jukalla, kun Jukka saa niin ilmatteeksi muutakin kuin mutakylvyjä. Sä tarkoitat, että ne olis mulle niinku tarpeen vai? No sen voi jokainen niinku päätellä ihan itse. No ei se sukka pahaa tekis. Ihan noin niinku ystävyyden vai mitä Tarja? No niinhän ne sanoo, että totuuden kuulee lasten ja humalaisten suusta. Että jos Arska on sitä mieltä, niin kai se sitten on. No niin. Lapsellinen humala. Mut hei kuule, siitä voit olla Ölmerö ihan varma, että jos vielä kerran kierräsit olamaan mut yleisön edessä tai haukut mua harakkaksi, niin mä revisin sut silmät päästä ja syötän ne kissalle. Niin kuin Lievälässä tehtiin ennen vanhaa rivosuisille reppanoille. Ai minä oon reppanalla. Ja sama koskee muutakin Radiomafian porukkaa. Mutta sitten Justosta mallia, kun hän on aina sellainen hienostunut herrasmies. Eikä mikään rääväsuinen räkänokka. No lihavat on lepposi. Ei ne keksi mitään kepposi. Ei keksi. Ja sunkalla nytkin suu täynnä pulloa. Eikä ole. Tai kato vaikka. Ai sorry, en mä huomannutkaan. Joo, ei siellä oo kuin puolikas pitkä. Eikä ole. Mut ota tästä lisää tätä ompeluseurapullaa. Ja ämpärillinen kahvia kaverille tähän pöytään ennen kuin se tukehtuu. Täällä alkoi nyt näemmä taas tää yleisyöjien yhdistyksen kesäkokous. No vähän rupes huikomaan. Et jos se ensi viikolla tavata tällä kanavalla tähän samaan aikaan, Tavataanhan niin me. Sunkka on joutunut joko vatsahuhteluun tai tukehtunut tuohon paskaan, mitä se tunkee tonne turpajouheeseen. Haluat sä vetää röökiä yhtä aikaa, vielä kun sä syöt, hei? Matti Molosen pallit heiluu naidessa. Matti Molosen pää on tainan tisseissä. Hän on
Molonen.